Ja tässä seisovilleen ja kuunnellaan teksti. psalmi 115 ja kolme ensimmäistä jaetta. Älä meille, Herra, älä meille, vaan omalle nimellesi anna kunnia, armosi ja totuutesi tähden. Miksi pakanat saisivat sanoa, missä on heidän jumalansa? Meidän Jumalamme on taivaissa, mitä ikinä hän tahtoo, sen hän tekee. Herra, me kiitämme sanastasi. Kiitämme siitä, että olet keskellämme ollut ja olet, olet meissä. Sanoit, Herra, että minä ja isä tulemme sinun asumaan. Kiitos, että olet ole lähtenyt pois temppelistäsi. Olet kansasi keskellä viihtyvä Jumala läsnäolosi kautta siunaava meitä. Rohkaiset meitä, lohdutat meitä, nostat, pelastat, kannat, täytät hengelläsi. Annat anteeksi ja Herra, ilmestyt armollasi niin monella tavalla. Siunaa tänään sanasi vielä tässä tilaisuuden jatkossa ja auta minuakin Herra palvelijaasi oikealla tavalla sitä esille tuomaan. Jeesuksen ihanassa nimessä. Ja me kaikki sanomme yhdessä, amen. Olkaa hyvä, istukaa. Olemme saaneet olla hyvässä tilaisuudessa. Kiitos Jumalalle siitä ja Ermaanos lauluyhtiö on meitä johdattanut juuri siihen, mistä tässä on kysymys. Ei ole kysymys meistä, vaan on kysymys Jeesuksesta, hänen armo työstään. Öö, aloitin tässä, en muista koska se nyt sitten oli, aika menee niin, niin vauhdilla, mutta oliko se viime vai edelliskuussa, tämä oli sen kahden opetussarjan jakson aiheesta kolmen koon Jumala. Käsittelimme asiaa siltä kannalta, että on kolme koolla alkavaa asiaa, jotka kuuluvat vain ja yksin Jumalalle. Ja ne ovat kymmenykset, kosto ja kunnia. Raamattu sanoo, että kymmenykset ovat minun. Sitten Raamattu sanoo, että kosto on minun. Ja raamattu myöskin selvästi opettaa, että kunnia on Herran. Ja kaiken hän jakaa omastaan, se on hänen luonteensa. Autuampi on antaa kuin ottaa. Se on Jumalan oma luonne. Mutta näitä kolmea asiaa hän ei koskaan jaa meidän kanssamme, vaan hän pidättää oikeuden. Pitää ne vain ja ainoastaan itsellänsä. Ja silloin ystävät, rakkaat, kun me astumme sille alueelle, mikä on vain Jumalan, ja yritämme viedä Jumalalta jotain, joka kuuluu vain hänelle, me yleensä tavalla tai toisella poltamme näppimme. Mutta ihminen voi oppia siitäkin, että polttaa näppinsä. En tiedä kuinka moni muu teistä on ollut tilanteessa. Minäkin pikkulapsena Toivakassa olin siellä Pauli ja Raija Särkän kotona. He ovat juuri menneet naimisiin setäni ja hänen puolisonsa viisivuotias. Ja olin siinä hellan lähellä nostettu siihen tiskipöydälleen, ja hella oli vielä vähän kuuma. Ja sitten sanottiin, että täällä koske siihen, se polttaa. Mutta Lapsi oppii myöskin uteliaisuuden kautta ja aikamoinen patti tuli sormeen, kun pakkohan siihen oli koskea. Viisa oppii virheistäänkin, sanoo aina edesmennyt Essu mummuni. Nyt me käsittelimme näitä asioita, mutta emme kerineet tähän kunniakäsitteeseen, josta sitten Ermanoks lauluryhmäkin meitä kauniisti johdatteli näihin aiheisiin. Tietään, että tämä on Tämän päivän aihe. Palaan ihan lyhyesti tuohon kostoajatukseen, koska siitä jäi käsittelemättä pari asiaa ja sitten siirrymme aiheessa eteenpäin. Nämähän äänitettiin ja sieltä YouTubesta löytyy sitten, jos haluat tätä aluetta edelliseltä teemaltaan kuunnella. Meillä on niin monia tapoja kostaa. Jäi käsittelemättä kaksi viimeistä, eli ihminen voi myöskin kostaa itselleen alitajuntaisesti tai tietoisesti, mitä töidä itsensä, ajatella, että eläkää te, jotka uskallatte, minulla ei ole lupa elää. Äärimmäinen koston tapa saattaa olla myöskin murha, jossa ihminen tietoisestikin kostaa ihmisille, läheisille, ja myöskin voi sitten kostaa itselleen. Itse halveksunta, itse viha ja myöskin itse murha. Itse vihassa ei ole kuitenkaan mitään positiivista, se on vain negatiivinen tunne. Jumala haluaa auttaa meitä ulos ja pois näistäkin alueista. Ja siksi siellä pimeässä Filippin vankilassa vangin vartija, joka ajatteli tehdä itselleen jotain pahaa, sai kuulla apostolin kautta Jumalan äänen: Älä tee itsellesi mitään pahaa. Jumalan armo varjelee meitä. Jumala tahtoo ylläpitää elämää. Jumalan tapa kostaa vihollisillemme on sellainen että hän siunaa meitä kokonaisvaltaisesti. Jumala siunaa sinua, kun jätät koston Jumalalle. Sitten me olemme kaikki olleet järkyttäneitä näistä kouluampumisista. Sosiaalinen media koston välineenä on tullut tämän päivän tavaksi kostaa hirvittäviä tapoja ladata sinne eri alustoille videoita mustamaalata ja kiusata tällä hyvin usein hyvin valheellisella maailmalla. Ja tässäkin me tarvitsemme sellaista aikuisen mieltä ja tervettä puuttumista ja ennen kaikkea sitten esirukousta. Mutta nyt me menemme eteenpäin. Kunnia on myöskin Jumalan. Luetaan tästä vielä raamatusta tällaisia johtoajatuksia tälle tekstille. Ja luetaan kolmesta kohtaa. Salmien kirjasta luvusta 50 ja jakeesta 15, jossa meille ei ole. Mullekin pikkupoikana Tampereen saalemissa opetettiin Jumalan puhelinnumero 5015, taivaallisen pelastuslaitoksen puhelinnumero. Ja avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua, ja sinun pitää kunnioittaman minua. Ja jää 23, joka kiitosta uhraa, se kunnioittaa minua, joka ottaa tiestänsä vaarin, sen minä annan nähdä Jumalan autuuden. Meillähän opetettiin silloin, liekö sullekin opetettu, että viisi nolla. Yksi, viisi on Jumalan pelastuslaitoksen puhelinnumero. Muuten tästä saarnasin kerran Lahdessa ja mainitsin, että luin, että 70-luvulla Vilppulassa oli semmoinen UFO-herätys. Lainausmerkeissä herätys, että ihmiset alkoivat kiinnostumaan tai Suomessa laajemminkin, mutta sitten tämmöinen UFO-seura perustettiin Vilppulaan. Ja UFO-seuran puheenjohtaja laittoi aamulehteen ilmoituksen, joka haluaa saada minulta Marsista tulleen lentokapteenin osoitteen, niin ottakoon yhteyttä tähän ja tähän puhelinnumeroon. Walter Kujala, evankelista Jumalan armosta, laittoi aamulehteen ilmoituksen, joka haluaa saada minulta taivaasta tulleen pelastajan puhelinnumeron, ottakoon minuun yhteyttä ja lukekoon raamatusta psalmi 50 ja jäi 15. Tämä mainitsin Lahdessa kerran, olin puhumassa, ja henkilö, jota en ollut koskaan aikaisemmin nähnyt, tuli luokseni ja sanoi, aivan totta mitä sä sanot, minä kuuluin tähän UFO-seuraan. Ja UFOa oli toiminta, annoin elämäni Jeesukselle, ja nyt tiedän, että hän, hänessä on pelastus. Oli mielenkiintoista nähdä kaveri, joka oli ollut oikeasti tuolla mukana. Merkittävää on tämä että me saamme avuksi huutaa Herran nimeä. Me olemme saaneet avun, mutta että apu olisi pysyvää. Että säilyttäisimme pelastuksen, että kasvaisimme siinä, että säilyttäisimme terveyden ja että kasvaisimme siinä, että voisimme säilyttää Jumalan armon ja että kasvaisimme siinä. Siinä on se kohta, joka jatkuu ja joka niin helposti ihminen unohtaa. Ihminen, joka on kyllä tarkka omasta kunniastaan. Unohtaa sen, että Jumalakin on tarkka omasta kunniastaan. Ja tässä sanotaan, ja sinun pitää kunnioittaa minua. Usein kun jutellaan sieluhoitokeskusteluissa ihmisten kanssa, niin tulee esille tämä asia oletko sinä muistanut kunnioittaa Jumalaa? Tämän puheen aikana tahtoisin näyttää meille ja osoittaa meille tapoja, miten me voimme kunnioittaa Jumalaa ja miten tärkeää se on Jumalalle. Jatkamme edelleen muutamalla johtoajatuksella raamatusta ja luemme Jesajan kirjan luvusta 48, jakeet 10-11. Jesaja 48, 10. Katso, minä olen sinua sulattanut hopeata saamatta. Olen sinua koetellut kärsimyksen patsissa. Itseni, itseni tähden minä sen teen, sillä kuinka onkaan minun nimeäni häväisty, kunniaani minä en toiselle anna. Kolmen koon Jumala, joka pidättää itselleen kymmenyksemme, kostonsa, Pidättää itselleen myöskin kunniansa, jota hän ei kenellekään toiselle anna. Jumala on kaikessa meidän ylistyksemme, kiitoksemme ja kunniamme arvoinen. Hän on ainut, joka ei koskaan ylpisty siitä millään tavalla, että hän saa meidän kaiken palvonta kunnian. Joskus sanotaan, että tapakristillisyys on aina väärin, no se on, että miten se ajatellaan, niin, mutta on sellaista tapakristillisyyttä, että haluaisin sanoa, että uskovien ihmisten kristittyen oikea ja ainut raamatullinen elämäntapa on haluta antaa aina kaikessa kunnia Jumalalle. Niin vaikeaa kuin se on meille. Ja tätäkin haluan vähän tässä osoittaa. Rovasti Urho Muroma, jonka kasetteja, opetuskasetteja kuuntelin nuorena tosi paljon. No meillä on kyllä paljon eri käsityksiä, edes menee Urho Muroman kanssa teologisista asioista, muun muassa lapsikasteista ja niin edelleen, mutta miten mä nyt sanoisin kauniisti, niin kuin Tyynjälän Pentti, jonka kanssa paljon liikuin aikanaan, sanoi, että kun hän sodassa söi appelsiinin kuorineen, mädäntyneen appelsiinin, niin hän sanoi, että oli siinä hyviäkin kohtia. Ja minä olen yrittänyt aina miettiä, että kaikessa on hyviäkin kohtia. Jopa minun puheessa on niitä hyviäkin kohtia, vaikka on paljon pois pantavaa. Urho Muroma sanoi vanhuutensa päivillä nöyrän tunnustuksen. Ystävät, en ole vielä kertaakaan astunut saarnapönttöön etsien samalla myöskin jossain syvällä sieluni sopuskoissa, usein alitajuntaisesti myöskin omaa kunniaani. Tämähän tulee kaikessa Jumalan palveluselämässä vastaan meillä ei vain saarnavirassa, puhevirassa, jota me julistajat haluamme pitää myöskin kunniassa arvostaa sitä, sillä jos me annamme jollekin asialle kunnian, niin se tarkoittaa, että me annamme sille painoarvon. Tästäkin vähän myöhemmin. Ja usein tämä tulee sitten meidän itse tutkiskelussamme, joka sinänsä on ihan terveellistä aika ajoin, mutta usein sanotaan, että voi, että minä epäonnistuin. No se on ihan hyvä tulla huomaamaan, että voidaan parantaa juoksua. Mutta kyllä siinä on sellainenkin ajatus, että minä epäonnistuin. Tai että minä onnistuin saattaa olla vain sellainen ylpeyden käsine meille. Minä onnistuin. Miten vaikeaa meille on, ystävät, sydämemme juuria myöten osata antaa terve kunnia Jumalalle ja toisaalta osata iloita siitä, mitä Jumala tekee meissä ja meidän kauttamme. Mä oon tätäkin opetellut tuolla latinomaissa ollessani seurakuntien työntekijänä, tai niin seurakuntien työntekijänä Espanjassa, joka on latinomaa. Niin kun ne osaa siellä, ne on, ne on vähän erilaisia, niin mä muistan, kun tämä huoneelle, tämä evankelista tuli ekan kerran Suomeen. Te muistatte tämän flamenco laulajan, joka tuli uskon huonele, Joo, on täälläkin käynyt. Ja ja tuota, laulanut ja palava julistaja. Ensimmäisenä kokouspäivänä meillä oli muistaakseni kaksi kokousta, niin illallahan soittaa sitten vaimolle ja jään kuuntelemaan hänen puhelua, kuinka hän hyvin iloisesti Jumalalle ja iloisesti ja vaimolleen tyytyväisenä kertoo, että et tiedä miten Jumala minua käyttää. Kyllä Jumala minua käyttää näissä tilaisuuksissa valtavalla tavalla. Hän on voidellut minut ja antanut sanan ja tuntuu, että en puhu ylipäiden, vaan sana kohtaa ihmisiä. Ja siinä he monta minuuttia ylistivät sitä, että Jumala käyttää ihmislasta. Ja mä oikein sellainen herkällä korvalla ajattelin, että milloinkahan pyhän hengen valko, valkokyykky lentää hiljaa pois tästä keskustelusta ja jättää nämä ihmiset sinne ylistämään toisiaan. Mutta ei tainnut niin käydä miten ihminen osaa myöskin iloita siitä, että Jumala toimii meidän keskellämme ja osaa iloita siitä yhdessä rakkaansa kanssa. Se on kyllä kadehdittavaa. Ja mä huomasin, että ei se valkokyyky mihinkään lentänyt. Seuraava tilaisuus tuli, niin yhtä voideltua oli. Niin, Jumala paransi sairaita ja pelasti sieluja ja niin edelleen. Raamattu sanoo edelleen Jesaja 42 ja sitten jakeesta kahdeksan. Minä, Herra, se on minun nimeni. Minä en anna kunniaani toiselle, enkä ylistystäni epäjumalille. Jumala siis ilmestyy tässä ja osoittaa, että minä olen ainut Jumala. Kaikki muut niin sanotut ovat epäjumalia, koska olen luoja Jumala ja olen ansainnut sen tähden kaiken palvontakunnian. Katso, entiset ovat toteen käyneet ja uusia minä ilmoitan. Ennen kuin ne puhkeavat taimelle, minä annan ne teidän kuulla. Tässä on muuten merkittävä profetia joillekin teistä nyt. Entiset ovat toteen käyneet. Katselepas nyt elämäsi. Ja uusia minä ilmoitan koen syvästi, että Jumala on ilmoittanut sinulle uusia asioita. Ja Herra tekee sen, mitä hän on sinulle luvannut. Koska avuksesi huudan minua hänän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua. Ja kun olet kunnioittanut Jumalaa, ottanut hänet laskuisi omassa elämässäni, elämässäsi, niin hän kunnioittaa sinua. Raamattu sanoo niinkin. Tässä on vain kunnioitus sanat eri ja käy niitä kohta läpi, mitä on kunnia ihmiselle ja kunnia Jumalalle. Täällä on, istuu seitsemänvuotias herrasmies Leo pappansa kanssa. Niin. Ja Leo kertoi tässä mulle ennen tilaisuutta, että minä huusin avuksi Herran nimeä, kun isältä oli varastettu auto, eikö niin Leo? Ja Leo tuli ja sanoi papalle, että rukkoillaan. Ja he rukoilivat. Ja auto löytyi. Koska Herra kuulee rukouksia. Kuulkaas, pienten ja suurten rukoukset on luvattu kuulla. Ja käytännöllisissäkin asioissa auttaa. Eikö näin ole, Leo? Kyllä on, on, sanoo Leo täällä. Eikä mä oltanut pyhäkoulunkaan mennä, kun saa olla täällä kokouksessa mukana. Niin. Luukkaan evankeliumin toisessa luvussa meille ilmoitetaan joulu jouluevankeliumissa, kuinka enkelit ja taivaallinen sotaväki juhlallisesti halveksituille paimenille yötyötä tekeville duunareille ilmestyy siellä kedolla ja sanoo, teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra Daavidin kaupungissa. Ja sana sanoo, yhtäkkiä näiden enkelien kanssa oli taivaallinen sotaväki. Ja he kuuluttivat sen sanoman ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Toinen käännös sanoo, joita hän rakastaa. Nyt kun ei enää anneta kunniaa Jumalalle, ei ole myöskään maassa rauhaa. Ei ole rauhaa valtakunnissa, ei yhteiskunnassa, ei isommissa ja pienemmissä yksiköissä. Aina kun suumataan pienemmäksi, ei perheessä, ei suvussa, ei perheessä ja ei omassa sydämessä. Mutta kun annetaan kunnia Jumalalle, mitä kaikkea se sitten onkaan, tässä tulemme sitä näkemään, niin on myöskin rauhaa, ei vain rauhaa. Vaan rauha niin kuin virta, joka pysyy sen tähden, että Jeesus pysyy. Ja nyt kun me tätä ajattelemme, niin me emme voi puhua Jumalan kunniasta yhtään mitään, ellei me, me ota aina lukuihin Jeesusta Kristusta. Hän toi rauhan. Hän on rauhan välittäjä. Hän tuo rauhan elämään, yhteiskuntaan. Hän on se rauhan välimies. Ja sentä hänen raamattu sanoo Johanneksen evankeliumin 12. luvussa, joka ei kunnioita poikaa, siis Jeesusta, hän ei kunnioita isää. Ja hebrealaiskirjan ensimmäinen luku sanoo, että Jeesus on Jumalan kirkkauden ja kunnian säteily ja olemus. Kaikessa on kyse Jeesuksesta. Nyt kun Raamattu sanoo Jeesuksen ajan ihmisistä ja hallitusmiehistä, papeista ja oppineista, että he rakastivat ihmiskunniaa enemmän kuin Jumalan kunniaa, niin tulokset olivat sitten sen näköisiä. Tämä rauhan ruhtinas ristiin naulittiin ja tuli sekasorto kaikkeen maailmaan. Ja sen tähden tämä näkyy tämän päivän elämässä myöskin valtavana egoismina, oman edun tavoitteluna, aina oma etu toisten edelle. Se näkyy narsismina, joka on tällaista itsekästä itserakkautta, itsensä ihailua ei tarvitse mennä kuin sosiaaliseen mediaan, niin huomaa, kuinka ihmiset ovat eksyneet valheeseen, ihailevat itseään. Itsekästä itserakkautta on myöskin tervettä itserakkautta, sillä rakkauden kolmoiskäskyssä sanotaan, rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi, mielestäsi ja voimastasi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Terve itse kunnioitus, terve itsensä hyväksyminen, terve itse rakkaus lähtee tältä pohjalta. Me tunnemme Jumalamme, tunnustamme hänet ja me otamme hänet lukuun elämässämme, laskuissamme, äh, laskuun elämässämme. Ja me sitä kautta rakastamme terveesti myöskin lähimmäistä ja, ja itseämme. Nyt Raamattu sanoo lopun ajan ihmisistä toinen Timoteos-kirja 3 ja 1, 22 eri asiaa. Ja ensiksi sanotaan, he ovat itse rakkaita, ahneita ja niin edelleen. On mainoksia, jossa sanotaan, koska minä haluan. Kuuntelin erästä Satuin, erehdyin kuuntelemaan erästä, erästä viihden maailman julk, julkimoa, joka, joka sanoi näin. Menisin naimisiin tai parisuhteeseen nykyään. Menisin parisuhteeseen itseni kanssa, jos voisin. Herranen aika. Tämähän on ihan maksimoitua narsismia. Sitten on sanottu, että maksimoi nautintosi. Jeesus sanoi, ristiinnaulit se lihasi. Se on aika erilainen tie. Mutta me näemme, että tulokset ovat myöskin erilaisia. Siellä, missä seurataan Jeesusta, on rauha, elämä ja yltäkylläisyys. Kyllä näin on. Näin on. Täällä on moni tuhat vuotinen kokemus, ystävät, siitä, että me voimme sanoa, näin on. Ensin on risti, sitten on kruunu. Mutta maailma haluaa ottaa sen toisinpäin. Ensin kruunut meille. Mitä minä tästä saan? Sitten ristihautausmaalla. Ei, ystävät, se on toisinpäin. Silloin kunnian kirkkauden paino tulee meidän elämäämme. Seurakunnassa olisi vähemmän riitoja myöskin, jos osattaisi aina terveesti ää, antaa kunnia Jumalalle. A.B. Simpson. 1800-luvun herätyspyhitys Saarna, jonka kirja olen lukenut, sanoi, koska nykypäivän seurakunta on täynnä puoli kuolleita ihmisiä, koska he eivät ole halunneet antaa kuolin iskua omalle itselleen, on Jumalan voimakin vähäisemmässä määrin ilmestymässä seurakunnassa. Kalattalaiskirja 5 ja 26 sanoi, että älkäämme olko turhan kunnian pyytäjiä. Niin, että toisiamme ärsyttelemme ja toisiamme kadehedimme. Meidän kunnioituksemme Jumalaan tulee näkyä myöskin meidän suhtautumisessa lähimmäiseen. Ja kyllä kai se lähimmäinen on kuitenkin se, joka kaikkein lähimpänä meitä elää. Täällä seurakunta perheessä ja myöskin äh, sitten siinä yksikössä, missä me elämäämme, elämme. Roomalaiskirje 15 ja 7 sanotaan, että, että hyväksykää toinen toisenne, niin kuin Kristuskin on teidät hyväksynyt Jumalan kunniaksi. Miten Kristus on meidät hyväksynyt? Ilman omia tekoja, arvosta, uskon kuuliaisuudessa. Me käännyimme hänen luoksensa ja sanomme, Herra, auta minua, ja me pelastuimme. Ilman omia tekoja me tulimme uskoon. Me saimme armon lahjaksi, eikö niin? Ja nyt Sana sanoo: Hyväksykää toinen toisenne samalla tavalla, niin kuin, niin kuin Kristus on teidät joukkoonsa hyväksynyt. Hyväksykää. Jos tällaista on seurakuntaelämä, että vähän kestetään toista, kärsitäänkin. Joku sanoi, että. Kyllä minä niin paljon joudun kärsimään noita ihmisiä täällä. Niin muista aina, että kyllä joku kärsii sinuakin. Sisar tuli saarnaajan luokse ja sanoi, että nyt minä tiedän, mikä se minun ristini on täällä seurakunnassa. Se on se minun vaikea luonteeni. Niin saarnaaja katsoi hänen lempeästi, niin kuin nyt paimenet aina katsovat. Ja sanota, että kuule sisar, ei tämä vaikea luonne ole sinun ristisi, se on meidän ristimme. Me sitä täällä joudumme kantamaan. Kuule, se on armoa, että totuus tekee vapaaksi. Halleluja. Jumala ilmoittaa kunniaansa luomakunnassa. Ilmestyskirja, salmit, Jesaja, Esimerkiksi vain ovat täynnä Jumalan kunniaa kasvimaailmassa, eläinkunnassa, ihmiset, tähtitiede. Kaikki ilmoittaa Jumalan kunniaa. En nyt lue tätä ajan voittamiseksi, mutta psalmi 19.2-5 kerrotaan meille, että taivaan vahvuus julistaa Jumalan kunniaa. Eläimet julistavat Jumalan kunniaa. Meidän suurin ja korkein päämäärämme ihmisinä ja seurakuntana, jopa avioliitossamme, kaikessa on tuottaa Jumalalle kunniaa. Ja kun me tämän ymmärrämme enemmän ja enemmän, kaikki on Jumalasta, kaikki on hänen armoaan kaikki on hänen vaikutustaan, niin meidän on helpompi ymmärtää antaa myöskin kunnia kaikesta hänelle. Mutta jos ajattelemme, niin kuin se evankelista, joka tai Jumala käytti ja meni toiselle paikkakunnalle ja syntyi herätys, niin hän sanoi saarnapöntöstä, että kun minä tulin tälle paikkakunnalle, niin syntyi herätys. Ja pyhän hengen valkokyyhky jo levitteli siiviä, että hasta la vista. Hän ymmärsi sen, ja kai häntä sitten vähän neuvottiinkin toivottavasti. Niin hän seuraavassa tilaisuudessa sanoi, kun minä ja Jeesus tulimme paikkakunnalle, syntyi herätys. Vieläkin kauempana oli Jumalan pyhän hengen valkokyykky, kunnes hän meni polvilleen ja ilmoitti seuraavassa tilaisuudessa kun Jeesus tuli paikkakunnalle, syntyi herätys. Kun Jeesus tuli, alkoi tapahtumaan. Eräässä Suomen seurakunnassa oli herätystä, mutta se päättyi siihen, kun saarnamies nousi saarnaspönttöön ja sanoi, tämä seurakunta on koko Suomen tämän herätysliikkeen palavin seurakunta. Hengelliset ihmiset aistivat heti. Nyt on vaaran paikka. Tähän voi herätys päättyä. Jumala ja kunniaansa. Hän on siitä hyvin tarkka. Ja niin se, ystävät, päättyikin. Se päättyi pitkäksi aikaa, kun Jumala jälleen sitten, joka on armollinen ja laupias, armossaan antoi uudet herätyksen ajat. Jumalan kunnia ilmestyy. Mä luin tämmöistä tiedelehteä, jossa sanottiin, että otapa viiden sentin kolikko. Mun piti ottaa tänne viiden sentin kolikko, mutta kun en minä nyt muistanut, niin ajatellaan, että tuossa on viiden sentin kolikko. Näin. Mä vähän luntaan tältä. Ja asetat sen kuulaassa ilmassa yössä, Tähti taivaalle, joka näkyy Suomessa kauniisti. Näin ja peitä toisen silmäsi. Ja katselet sen viiden sentin kolikon läpi sitä Jumalan luomaa kaunista tähti taivasta, josta raamattu sanoo psalmissa, että Jumala on nimennyt kaikki tähdet. Ja hän kutsuu niitä kaikkia tähtiä nimeltä. Sanoo psalmi 147. Tähtiä joita yhteensä on biljoonien biljoonia. Ja on sanottu, että galaksien koostumuksen pohjalta näkyvän maailmankaikkeuden tähtiä on arveltu olevan yhteensä noin 7 plus 23 nollaa. Eli jokaista maapallon hiekanjyvää kohti arvellaan olevan 10 000 tähtiä. Jokaista maapallon hiekanjyvää kohti arvioidaan olevan noin 10 000 tähteä. Ja nyt kun peität sitten tämän tällä viiden sentin kolikolla tämän valtavan tähti niin peität 15 miljoonaa tähteä. Oman elämäsi vaikeuksien keskellä, harmien keskellä ja huolien keskellä nosta silmäsi tällaiseen Jumalaan, joka kutsuu tähdet nimeltä, joka tietää, missä kaikki ovat ja hallitsee niitä. Ja kun ajattelet oman elämäsi mahdottomuuksia, tässä on nyt sulle rohkaisua, niin on kolme asiaa, jota on hyvä tehdä. Yksi, katsele tähti taivaalle. Kaksi, sipaise hiuksiasi, jos niitä on vielä jäljellä. Jos ei ole, niin sipaiset jonkun toisen hiuksia mutta kysy lupa ensin. Sillä Raamattu sanoo, että ne ovat kaikki numeroidut, numeroidut, ja ettei yksikään tipahda maahan, ellei Jumala salli. Katsele tähtiä. Oo, sipaise hiuksiasi. Ja kolme, juttele lintusten kanssa, niin kuin Lut Petteri meni metsään ja sillä oli hattu päässä ja sillä oli vaikeuksia ja se nosti hattuaan ja sanoi, hyvää huomenta teologit, se oli siis linnuille. Te vaan siellä laulatte ja olette iloisia, Jumalalle kunnia laulatte, niin kuin salmi sanoo, ja minä vanha höpsö. Murehdin täällä kaikista elämäni vaikeuksista, joista kovin monikaan ei ole kuitenkaan toteutunut. Siis, ystävät, Katse tähtiin. Päin. Sipaistaan hiuksia ja jutellaan lintujen kanssa. Uskomme, isä Abraham. Raamattu sanoo roomalaiskirjeen neljännestä luvusta ja jakeesta 18, että hän uskoi, vaikka toivoa ei ollut. Sen sanan mukaan, mitä Jumala oli hänelle antanut sinun jälkeläistesi paljoudesta. Sillä hän oli jo kuolettunut vuotias ja hänen puolisonsa oli vailla mitään mahdollisuuksia saada perillistä. Ja kuitenkin tämä lupaus heille tuli. Ja nyt Raamattu sanoo, että hän vahvistui uskossaan tämän lupauksen pohjalta ja antoi kunnian Jumalalle millä tavalla meidän uskomme isä antoi kunnian Jumalalle. Hän ei katsonut omia mahdollis mahdottomuuksiaan, vaan hän katsoi Jumalan mahdollisuuksiin. Ja kun mä olin raamattukoulussa baptisteilla, niin meillä opetettiin aina, että joka katsoo itseensä, se juuttuu. Joka katsoo toisiin, se suuttuu. Mutta joka katsoo Jumalaan, se muuttuu. Eikö tätä pitäisi opetella joka päivä? Mitä? No, opetellaan. Sanotaan yhdessä. Joka katsoo itseensä se juuttuu. Ei, ei, ei. Joka katsoo itseensä se juuttuu. Joka katsoo toisiin, se suuttuu. Joka katsoo Jeesukseen, se muuttuu. Halleluja! Kyllä siihen saa sanoa. Onhan tämmöinen sentään helluntai-seurakunta. Kyllä täällä nyt yhden kerran saa sarnan aikana sanoa hallelujaakin, vai mitä? Ystävät, nämä ovat iloisia asioita, mutta nämä ovat tosi asioita. Emakylmi toki on äärimmäisen vakava myöskin, mutta siinä on myöskin tämä puoli. Alan päättelemään tätä, mutta muistutan meitä, että Raamattu puhuu kunniasta kahdessa eri päämerkityksessä. Ensinnäkin kunnian antaminen ihmisille ja sitten kunnian antaminen Jumalalle. Kun me puhumme kunnian antamisesta Jumalalle, niin kreikan kielessä on tuo sana siis Uuden testamentin alkukielessä DOKSA joka on vastaava heprean kielessä, joka on shekina Siis tällainen säkenöivä Jumalan kunnia kirkkaus, jota Jesaja katselee luvussa 6 ja jakeessa 3. Kuningas Ussian kuolin vuotella minä näin Herran. Kun kuningas Ussia kuolee meissä, niin me näemme Herran. Ja hän istui korkealla, ylhäisellä istuimellaan, seravitanen edessään, kuudella siivellä. Aika aina kahdella tekivät omia asioita. Kahdella vai lensivät? Kahdella peittivät kasvonsa ja kahdella jalkansa. Ja mitä he huusivat? Jumalalle, pyhä, pyhä, pyhä. Kaikki maa on täynnä Herran kunniaa. Tämä oli sitä shekinäkirkkautta, joka on Jumalan palvontakunniaa. Tällainen palvontakunnia kuuluu vain Jumalalle, koska hän on pyhä. Ja koska hänen armonsa pysyy iankaikkisesti, ja koska hän on se, jonka sekinä kirkkaudesta Jesaja, joka koki välittömästi syntinsä. Sillä synti vie meiltä Jumalan kirkkauden, ja siksi Raamattu sanoo, että kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Me emme enää heijasta sitä, mitä meidän tulisi heijastaa, kun me olemme ulkopuolella Jumalan tahdon elämässämme. Siksi vastaus tuli jo siellä esikuvana. Enkeli otti tulesta hiilen palavan ja kosketti sillä Jesajan suutea ja sanoi, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi. Syntisi on poistettu ja velkasi on sovitettu. Ja heti tuli tehtävä, kenen minä lähetän kuka menee meidän puolestamme. Ja Jesaja sanoi, sovitettuna miehenä, tässä minä olen, lähetä minut. Kiitos Jumalalle. Kaikki lähti tästä, että Jumalan sekina kirkkaus, palvonta, kunnia, kaikki maa on täynnä hänen kunniaansa. Se on sitä, mitä vain Jumala ansaitsee meidän elämässämme. Mutta ihmisistä myöskin sanotaan, puhuhan raamattu, että kunnia sille, kenelle kunnia kuuluu me kunnioitamme, sanotaan usein esimerkiksi sotiemme veteraaneja, se on ihan oikein. Me kunnioitamme vanhuksia, se on hyvin raamatullista. Me käyttäydymme määrätyllä tavalla. Me jopa kunnioitamme määrättyjä maamme elementtejä, symboleja, Suomen lippua. Jokaisessa urheilukilpailussa, kun Suomen lippu vedetään ykkösenä salkoon, niin miehet ja naiset, miehet varsinkin niin, ottavat hatun pois päästä. Se on ulkoinen symbolimerkki siitä, että me kunnioitamme Suomen lippu. Se ei ole mitään tekemistä palvontakunnian kanssa, minkä vain Jumala antaa. Eikä näissä edellisissä mainitsemissani esimerkkeissä ihmisiin nähden. Ei mitään tekemistä. Ja... Sen tähden minä vähän ihmettelen, kun me Suomen lipun ja armeijassa opetetaan sotilaskuria, kun tulee isommat natsat, niin silloin tervehditään määrätyllä tavalla. Tietyissä tilanteissa otetaan hattu päästä, lakki päästä. Niin miten me sitten seurakunnassa istumme lippispäässä? Täällähän on Jeesuksen Kristuksen siniristi Nämä ovat tällaisia ulkonaisia, mutta kuitenkin hyviä tapoja. Me kunnioitamme Jumalaa ja seurakuntaa määrätyllä tavalla myöskin käyttäytymisessämme tällä lailla ulkonaiset. Nämä eivät ole mitenkään pelastusasioita. Kyllä se lippispäässä me taivaaseen, ei siinä mitään ole. Mutta minä olen vähän vanhan vanhanaikainen ja ajattelen tällä tavalla, että nämä ovat kuitenkin hyviä tapoja, eikö niin? Kyllä nämä ovat hyviä tapoja. Ja jos me emme niitä opeta, niin, niin kuka niitä sitten opettaa? Niin. Joo, ja jos sä nyt loukkaannut tästä, niin mä sanon niin kuin Jeesus aina, että autua se, joka ei loukkaannut minuun. Nämä ovat hienoja asioita. Vaimo kunnioittakoon miestään. Mies rakastakoon vaimoaan niin kuin Kristus rakasti seurakuntaa. No miten Kristus rakasti seurakuntaa? Antoi henkensä sen edestä. Kuule, mies, jos sinä olet valmis antamaan henkesi vaimosi edestä ja perheesi edestä, saat olla varma siitä, että olet kunnioituksen arvoinen. Ei kunnioitusta voi vaatia muuta kuin Jumala. Mutta jos me ajattelemme tällaista tervettä ihmisille tulevaa tai yhteiskunnalle laille tulevaa kunnioitusta yhteiskunnassamme, niin se on ansaittava. Veljet, se on ansaittava. Ei sitä voi vaatia, ja kaikki sisaret sanoo tähän, se on ansaittava. Ja veljet vastaa, amen. Kiitos Herralle. Eikö veljet, kiitos Herralle. Ja kiitos rouvalle. On aina hyvä myöskin muistaa kiittää rouvaa. Joo. Soli de, deo gloria. Yksin Jumalalle kunnia. Parhaiten me annamme sen niin, että me annamme elämämme Jeesukselle. Me suostumme hänen tahtonsa. Me vapaaehtoisesti luovutamme rakkautemme ja elämämme ohjat hänelle. Me uskomme ja luotamme häneen sellaisena kuin hän on. Amen. Rakas Jeesus, sinä yksin olet kunnian, kirkkauden ansainnut meille. Auta meitä Jeesus, että me varasta sinulta kunniaa silloinkin, kun olet meitä käyttämässä ja saamme armosta palvella sinua Jeesus. Se on vain ja ainoastaan suurta Jumalan armoa. Jos meiltä armo otetaan pois, ansaitsematon, meille kuulumaton luonnostamme, niin meille ei jää mitään jäljelle. Ehkä ulkonaiset teot. Mutta että Jumalalle tulee kaikessa kunnia meidän palvelustyössämme, elämässämme, avioliitossamme, ihmissuhteissamme ja seurakunnassa. Siihen me tarvitsemme muistutusta. Ja kiitos, että Raamattu tänäänkin tällä sanalla ja sanomalla Ohjaa meitä oikeaan. Mitä varten? Että me saisimme olla Jumalan lapsia, jotka yltäkylläisessä Kristuselämässä voimme kasvaa ja kehittyä. Saisimme olla sinun siunauksesi pilvesi alla. Herra, me sanomme kunnia yksin Jumalalle sinä olet arvollinen saamaan, niin kuin ilmestyskirja on täynnä tätä laulua. Jumala, joka on arvollinen saamaan kaiken kunnian, sillä sinä olet ostanut meidät verelläsi itsellesi. Kaikista kansoista, kansakunnista, kielistä ja kansanheimoista. Ja tehnyt meidät papeiksi itsellesi ja Jumalalle. Valmistanut meille valtakunnan ja jo täällä alhaalla matkatessamme olet antanut meille niin paljon verskottia siitä perinnöstä, Herra. Ja siunaamaan meitä ja muistuta meitä, Herra, näistä kalliista, muuttumattomista asioista. Sinua erityisesti niitä, joilla tänään on vaikeuksia, jotka tänään ovat masentuneita. Jotka tänään eivät ole millään jaksaneet katsoa sinuun, Herra. Sinullahan on sellainen käsi, joka ei torju meitä, vaan joka ottaa meitä hellästi leuan alta. Ja Herra, nostat meitä ylöspäin katsomaan. Tulet rinnalle, jaat meidän taakkamme. Jeesus, kiitos, että olet läsnä. Onko täällä joku, joka toivot? omasta tai ystäväsi puolesta, tilanteiden puolesta, esirukoista. Herra, auta minua. Nosta käsi ylös. Jeesus tietää sinun taakkasi. Hän tietää sinun asioisi. Jeesus, siunatkoon ihan teistä jokaista. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä.